Tervetuloa ottelun Pujonpesis Simon Kiri-lehdistötilaisuuteen. Ottelu hetki sitten päättynyt. Kotijoukkueelle 2-0, jaksot 2-1 ja 6-1. Aloitellaan lehdistötilaisuuden perkaaminen pelaajista ja ykköspalkituista. Ja sieltä ensiksi Simon ykköspalkittu Joona Nousiainen. Sinun kommentit tuosta ottelusta. No, ei se ollut kyllä sisällä yhtään mitään aikaisesti. Ja ulkona oltiin melko hyvin ja pari känniä tuli, mutta pari. Aika monta. Ei se kyllä sisällä mitään aikaiseksi. Kiitos. Sitten kotijoukkueen ykköspalkittu Misa Märsylä, joka vielä tämän lehdistöllisyyden hetkellä ainakin on kiinni Etinä Kuninkuudessa. Sinun analyysi tuosta menneestä ottelusta. No, oli aika pitkälle samanlainen mitä meidän vieraspeli Simossa, että ekaiseksi aika nihkeetä meillä oli, mutta nyt tosin kyllä käännettiin sitten vikassa vuorossa se onneksi. Sitten toisella kyllä vähän oli parempaa sisäänpeliä. Henkilökohtaisesti oli kyllä kanssa samanlainen peli mitä vieraspeli Simossa oli. Ekaiseksi ei juurikaan onnistumisia ja sitten toisella ei juurikaan epäonnistumisia. Hyvä, että saatiin 3 pistettä. Katsotaan kumpi sieltä nyt tulee sitten vastaan, meidän vai Ouli. Kyllä. Löytyykö kysyttävää tuonne pelaajien suuntaan? Sanoiko sitten, kun oli runkosarjan viimeinen ottelu, että miten sä tätä omaa kauttasi kuvailet? Siellä nyt taitaa tulla, tai ehkä nyt ihan varmaksi tiedä vielä eteniä, kun se kärkilöintitilastossa on tosi korkealla tämänkin pelin jälkeen. No en tiedä, on siinä ollut kyllä muutamia semmoisia ajatteluja, että ajattelevaa kauti jotenkin ehkä suuntaan. Olisi voinut olla kyllä parempi, mutta olisi voinut olla huonomminkin. En olisi kyllä auttanut tätä tilastossa näinkin korkealla. Näissä molemmissa tilastoissa. Niin. Savolainen vastaus. Mitäs löytyykö vielä muuta kysyttävää tuonne pelaajien suuntaan? Mikäli ei, niin minä kiitän teitä pelaajat pois. Sitten päästetään ääneen pelijohtajat ja aloitellaan taas vierasjoukkueen puolelta ja sieltä Janne Anttila, sinun analyysi tuosta ottelusta. No, tämähän oli meille semmoinen merkityksetön peli, että meillä oli tarkoituskin, että lähdetään reissuun sillä tavalla, että ei tule loukkaantumisia. Että viikonloppuna sitten alkaa ne karsinat, että ei vaikea tuommoisia syttyä, että lähtee, ei ollut niinkö minkäännäköistä intohimoa, mitä meillä on ollut nämä viimeiset pelit. Että kunhan nyt pelaatiin peliä pois ja lähdetään keskittyä perjantai lauantaihin. En tiedä, kuka sieltä tulee vastaan. Vaikea se on syttyä sitten tuommoiseen peliin. Kyllähän aamulla lähdettiin tänne ja taillaan takaisin ja huomenna aamulla töihin. Ja jos sitä pöytyä tulee vastaan, pärjätään aamulla päätelinjaa, niin tai lähdetään ja on pikku lähiöreissu pöytöllä. Onhan tämä tämmöistä, ei tuosta ole paljon kerrottavaa. Kiitos. Sitten pääsetään ääneen vielä kotijoukkojen pelijohtaja Jaska Huttunen. Ensinnäkin onnittelut voitosta ja sitten lyhyet kommentit tästä ottelusta ja sitten tietysti katseita myös vähän tuonne tulevaan jatkopeleihin, millä miettelä sinne. Kiitos. No tulevaan, niin ei ole hirveästi vielä mietitty joukkoja kesken sitä, että se saa ottaa nyt perjantaille asti ja katsotaan nyt ensimmäisenä, että kuka sieltä nyt oikeasti tulee vastaan. Sitten parsitaan ja ihmetellään ja mietitään, että ketkä siellä on lauantaina sitten kokoonpanossa. Hyvin todennäköistä, että ei ihan tällä kokoonpanolla mennä kuitenkaan. Mutta ehkä Vuotari ja Asunmaan tilanne nyt on silleen, että hyvin todennäköistä, että eivät pelaa. Se antaa omat juttunsa ja sitten katsotaan paras mahdollinen rosteri siihen. Ja eihän tässä tarvitse päätä tuskaan laittaa, kun lähdetään haastamaan. Että ehkä sisäpelillisiä asioita enemmänkin, että ulkopelissä tietyt jutut ja pitää parantua ja tietyt merkkisössit, niin varmasti lauantaina ollaan valmiita pelaamaan ja
Tämä oli tämmöinen tietyllä tapaa hyvä peli tietyille kavereille nyt, että vähän isommassa vastuussa ja saivat niitä onnistumisia, niin pitää ainakin tyytyväinen tuohon Ilarin pelaamiseen, että ei ihan helpoin tilanne tässä vaiheessa tulla toista peliä tälle kaudelle pelaamaan lukkarina ja muutenkin niin teki kyllä niin kuin ansiokkaan työ, että hyvää peliä ja katsotaan nyt. Mietitään tosiaan perjantaina vasta, että pieni nollaus ja eteenpäin, että siinä on sitten muutama päivä aikaa miettiä niitä pelejä. Jos nyt joku voisi vielä kertoa, että se on päivittymässä pelien tilanteessa. Ei. Ei sitten vielä onnitella. Kaikki on aina mahdollista. Vähän ehkä tämän tietyllä tapaa paistuu, että aika paljon tuo Misa Eholle kyllä mentiin tuossa vaihtotilanteessa. Niin vähän sovittu, että ainut kaveri, mikä pitää aina olla kolmosella joka vuorossa, niin on missä aika hyvin sinne sitä onnistuttiin. Toivotaan, että tuo riitti. Harvinaista, että tässä seurassa voitetaan jotain tilastoa. Se on. Ei. Jollut tilastot, mutta ei puhuta niistä. Muuten niin ihan ok. Kivahan se on runkosarja lopettaa voittaa. Kiitos. Löytyykö sitten kysyttävää? Tuonne pelijohdon suuntaan. No Oulu sieltä nyt taitaa tulla vastaan, kun Ulvila voitti Maminan puhtaasti. No niin, sitten lähdetään Ouluun. Ei ole voittanut vielä. Se on nyt jakso kesken. Ei sitten vielä lähdetään. No enpä sitten. Jos olisi voittanut, olisi kyllä päkkyy. Sama näkyy. Joo, okei. 8-9 on toinen jakso. 8-9. Eli Ulvila on vielä paljon ajella. No kerkiä varmaan illan aikaa saada klokin lopun tuloksia. No joo. Eli löytyykö täällä muuta kysyttävää? Se on toinen kuorokainen, millä menee. Mikäli ei, niin minä kiitän. Lehdistötilaisuus on päättynyt. Hyvä, kiitoksia. Tästä kolmas meidän.